Ja toinen juttu, niin tuon pelkän audion, jotenkin musta, mulla on vähän sellainen fiilis, että ei, kaikkia mahdollisuuksia ei ole vielä niin kuin käytössä. Et se on kuitenkin, se on niin paljon kevyempi formaatti liikutella kuin video. Hilli Rimpsis ja tervetuloa Bronxcastin pariin, eli tämä jakso numero 39 ja äänessä tuttuun tapaan Arttu Käyhkö ja tuotantoyhtiö, mähän on Ruuki Communications Oy. Olen havainnut, että aika usein jätän itseni esittelemättä ja en suinkaan kuvittele, että kaikki tämän Bronxcastin jo tuntevat, vaan kyse on silkasta unohduksesta. Ja nyt kun ruvettiin pyytelemään anteeksi heti kärkeen, niin jatketaan samalla linjalla. Eli viime viikkoinen Teemu Purmosen haastattelu oli audiolaadultaan lievästi sanottuna kehno, että meillä oli siinä tekninen ongelma, johon päästiin kiinni vasta sen jälkeen, kun rapa oli uikkarissa niin sanotusti, ja vika on korjattu ja syyllisiä on rankastu, ja näin ollen tämän ei pitäisi päästä toistumaan. Syyllinen löytyi pitkien etsintöjen jälkeen peilistä, että sekin oli aika jännä. Hei, mutta sen pitemmittä lörinöyttä, niin tänään on meillä vieraita kaukaa Ylä-Karjala autiomaasta, ja tätä en sano haukkuakseni paikkaa nimeltä Nurmes, vaan näin esittelee paikan tämänkertainen vieraamme Teijo Tikkanen. Lämpimästi tervetuloa. Kiitos paljon, kiitos kutsusta. Joo, ja Zoom on välineemme, että kuka videon kautta katsoo, niin siellä jo Teijo näkeekin, ja kuka audiona, niin tästä on kysymys, että ihan samassa tilassa ei olla, että nythän on 23. päivä 11, kun tätä nauhoitetaan armovuonna 2020, ja Joensuussa tai on koronatilanne tällä hetkellä pahempi kuin se on kertaakaan ollut, ja tästäkin syystä niin etänä hoidetaan homma himaa. Mutta tänään tosiaan Teijon kanssa jutella äänestä ja sen roolista viestinnässä ja markkinoinnissa, että Teijohan on tehnyt tätä hommaa pitkään ja moninaisissa eri rooleissa, niin annapas kuuntelijoillemme lyhyt esittely, että mistä puusta sinut on veistetty. Jotenkin aina meikäläisen kohdalla on, niin kuin, että monista puista. Että mulla on hattuja aika monta niin kuin tälläkin hetkellä, mutta tässä nyt jos keskitytään tähän spiikkihommaan, niin tämä semmoinen lyhyt evoluutio siitä, että semmoinen niin kuin rock-henkilön, rock-soittajan ura on takana parin edellisen elämänkin osalta. Ja sitten se on pikkuhiljaa tässä niin kuin äijän kypsyessä ja perheen ja ynnä muiden tullessa asuntolainoja ja muiden, niin evolvoitunut tämmöiseksi siistiksi sisätyöksi. Eli nyt tehdään sitten, tässä jo toistakymmentä vuotta on niin kuin pyöritellyt tämmöistä äänituotantoasiaa ja lähinnä sitten harjoitellut tässä ohessa tai harjoittanut itselleni tämmöisen niin kuin spiikkaustaidon kautta liikeidean, että itse opiskellut höpöttäjä tällä hetkellä, mutta tietysti ne kaikki muutkin hatut on niin kuin koko ajan kaapissa mukana, Joo. Ja muutakin äänen kanssa. Googlaamalla löytää muun muassa Wikipediasta niin vähän historiaa, että siellä on ihan kovia artistinimiä, kenen kanssa Teijo on touhunnut, ja tosiaan Etelä-Suomessa asuit Suomen linnassa, mikäli internetin tiedot pitävät paikkansa, niin vajaa kymmenkunta vuotta, ja sitten 2004 tuli takaisin tuonne juurillesi Nurmekseen, eli edellä mainittuun Ylä-Karjalan autiomaahan, ja loppuun historiaa. Joo, siinä on sitä edeltä vielä semmoinen, mä oon täältä Nurmeksesta alun perin kotosi syntyisin, ja sitten 16-vuotiaana häipynyt jo sitten tuonne Kuopion suuntaan, kävin musiikkilukion siellä, ja muutin omilleni, ja oli semmoinen niin kuin yksi elämä oli siellä Kuopiossa semmoinen vajaan 10 vuoden periodi, missä tämä rockihomma lähti sitten ihan kunnolla. Eli ihan sieltä niin kuin kesken lukion hyppäsin keikkabussiin jo, ja luvut jäi siksi, että yliopistoura ei auennut itse asiassa edes ylioppilaslakki, että se tokan luokan keskeltä lähdettiin kiertämään, ja sitä bänditouhua sitten silleen semmoisesta niin kuin
täys garagebändimeiningistä semmoiseen niin kuin aika ammattilaiseen siinä 10 vuoden aikana. Että sitten oli tosiaan näitä niin kuin muutamia, puhutaan niin kuin 90-luvun puolivälistä, jolloin bändeillä oli vielä oikeasti keikkoja ja ihan oikeasti kiertueita. Että se ei tarkoittanut sitä, että ollaan perjantai- ja lauantai-illat jossain ja sitten niin kuin päivitellään Instagramia loppuaika, vaan silloin oltiin oikeasti jopa ihan 3-4 viikkoa tien päällä Suomessa. Että se on, maailma oli aika erilainen silloin. Kyllä. Ja tuota. Sitten studiohommin pikkuhiljaa just sinne Suomenlinnaan, että siellähän mä en asunut. Suomenlinnasta on hankala saada kämppiä, mutta että Kalliosta käsin lautalla Suomenlinnaan aika monta vuotta. Leiden ihannun Seawolf-studiolle. Joo, mielenkiintoista. Siellä sitten hörhöjen keskellä aika paljon mielenkiintoisia, sanoisinko lievästi mielenkiintoisia vuosia. Epäilemättä. Ja tosiaan mehän tehdään teidän kanssa tuota paljon yhteistyötä, että käytännössä nämä kaikki äänimainokset, joita mekin kirjoitamme tasaisen tahtiin, niin Teijo sitten tekee niin lihaksi ja vereksi, ja kuunnellaan kohta muutamia näistä esimerkiksi. Mutta tämä ääni on silleen mielenkiintoinen, ihan mistä tämä podcastkin on esimerkki, että se valtaa alaa, että videoista kohkataan tosi paljon, mutta äänestä ei niin paljon kuin ehkä syytä olisi, että se on sellainen juttu tämä ylipäätään niin kuin audio, jonka kanssa kannattaa olla hereillä ja miettiä, että mitä se tarkoittaa, että me ihan voi puhua näistä Alexasta ja muista niin kuin ääniohjautuvista laitteista ja mitä kaikkea se tuo muuta tullessaan. Ja sitten tosiaan se taistelu ihmisten vapaa-ajasta on armoton ja verinen, että sen takia muun muassa nämä podcastit on ihan älyttömän hyvä formaatti tuottaa sisältöä, että voi lenkillä kuunnella ja salilla ja missä ikinä, että kun on riittää tietysti asiaa, että se ei ole itsestäänselvyys, että kyllä ihmiset kuuntelee, jos minä papatan mikkiin, mutta jos pystyy tason pitämään ja tuottamaan aina jotain niin kuin fiksua ajateltavaa, niin aivan ehdottomasti semmoinen järkevä juttu, harkittava. Ja näiden podcastien tuottaminen muun muassa niin kuin alkuun päässä, niin tämä helpompaa ei olekaan ja muuta. Ja meilläkin ensimmäiset tilaustyöt on tuossa menossa, että olemme niistä kovasti innoissamme. Mutta sitten taas jos miettii niin kuin, varsinkin niin kuin Teijon leiviskää, niin tosiaan näitä radiospotteja paljon tuotat, niin tässä välissä oikeastaan voitaisiin kuunnella muutamia tuoreita, niin ihmiset tietää vähän, mistä on kysymys. Niin painetaanpas pläytä. Soititte isolle sähköyhtiö Oy. No päivää. Jos haluatte maksaa lisää sähköstänne, painakaa 1. Ei. Jos haluatte asiakaspalvelua, painakaa villaisella. Tuttu tilanne. Soita meille. Meillä puhelimeen vastaa aina ihminen. Outokummun Energia 013-563-011. Esimerkki 1. Tämä on kasvoton sähköyhtiö Oyn automaattinen puhelinpalvelu. Jos haluat puhua, paina 1. Jos haluat painaa 2, paina 3. Esimerkki 2. Outokummun Energia Heli puhelimessa. No terve, terve. Joko se on peruna laarissa? Kumpaan sinä soittaisit? Outokummun Energia 013-563-011. No tässä on Peirosen Martta Jerusalemista päivää. Pitäis tuota meidän sähkösopimusta vähän teirällä ajan tasalle? Ja hetkinen, yhdistämme Israeliin. No eikä kun eläkkää nyt sinne yhdistämme. Kuulostaako tutulta? Meillä puhelimeen vastaa aina ihminen. Outokummun Energia 013-563-011. Terveisiä vaan sinne Ilomantsiin. Soitit kasvottoman sähköyhtiön älyttömälle puhelinvastaajalle. Paina 1. Paina 2. Paina 8. Paina 6. 5. 7. 9. 3. 2. 1. No voi perkele. Meillä puhelimeen vastaa aina ihminen. Outokummun Energia 013-563-011. Joo, eli myönnän, että meidän Laikkosen Artulla oli kirjoituspuolella näpit pelissä tuossa ja Energia meidän asiakas, mutta ihan Teijo sai itse valita nämä esimerkiksi speakit, ja nämä oli tämmöiset aika tuoreet, niin siinä on ihan hyvä esimerkki siitä lähinnä, että kuinka monipuolinen sinä työssäsi olet, että ihan lähtien Jerusalemin mummosta, niin ihan puhdas naisääni ei vielä taida taipua, mutta muilta osin. Joo, siihen joutui lainaamaan puolison ääntä vielä, mutta tämä on mulle esimerkki semmoisesta niin kuin työstä, joka ei tunnu työltä, että silloin kun niin kuin, tässä nyt millään tavalla niin kuin rookieta erityisesti nostamatta jalustalle, mutta näitä
näitä tota, tällaisia kieliposkessa kässäreitä ja tällaisia, niin kuin, mä ajattelin, että huolettomia ja niin kuin, vähän tällaisia roiskimalla tehtyjä niin kuin spotteja on ilo tehdä. Et siihen se mulla tarttuu helposti semmoinen, niin kuin, tai mulla on niin kuin hyvä kristallipallo näihin mielestäni, että aika monesti on osunut, kun on kirjoittajalla on rohkeutta kirjoittaa sillä tavalla, että se on vähän poikkeava. Joo, ja meidän puolesta, ja sitten muun muassa Bronxcastin tota, jinglehän on teidän käsialaa ja muuta, ja meillä on taas sitten levollinen mieli, että kun me on se teksti laitettu ulos, niin tietään, että sinä kyllä toimitat, että ei tarvitse hirveästi vatkata sen jälkeen. Mutta niin kuin tästä, ettei nyt tässä nostella toistemme häntiä koko ajan, niin tota, lähinnä sitä, että niin kuin aika pienilläkin jutuilla, kun ottaa ammatilaisen, koska nämä ei ole siis totta kai työ maksaa ja ammattilainen ei ilmaiseksi näitä tee, mutta siis silleen, että monesti firmoilla on paha taipumus, että se ei ole ongelma niin kuin maksaa sitä media-ajasta, olipa se sekunteja radiossa tai TV:ssä tai mille ja lehdessä, että se palstatila on ihan ok tai mediatila ok, mutta sitten ei panosteta niin kuin yhtään siihen sisältöön. Että kyllä se niin kuin kannattaisi jonkun sortin satsaus tehdä, että vaikka nyt tässä kohtaa ne radiospotit, niin kyllähän ne kaikki on myös semmoista niin kuin brändin rakentamista ja muuta, että otetaan se, säästetään se muutama satana ja mölistään sitten itse sinne saatana, mitä sattuu, ja sitten kun ei keksitään muuta, niin sitten vedetään niin kuin murteella, että nyt on tullut ja männöjä, niin se on ihan kamalaa, kuulkaa, ei, niin kuin kaunistelematta, niin ei sitä kuuntele pirukaa, että niin. Et muistakaa niinku tämä, ja se tämä ihan pätee tietysti ihan niinku eetteristä riippumatta, että ihan sama se on printtimainoksissakin, niin miettikää sitä sisältöä, että hyvin usein, tai Facebook-mainonnassa, tai ihan missä tahansa TikTokissa, että hyvin usein niinku se kanava saa syyt siitä, kun sisältö on niin paska, että se ei ketään kiinnosta, ja tuota, tästähän ei, ei niinku kannata kanavaa tyrmätä, jos et kerta kaikkiaan niinku saa viisareita värähtämään, kun sisältö on niin onnetonta, että kannattaa siihen niin kuin oikeasti niin kuin satsata, ja tämä totta kai vähän virkanakin puolesta tässä puhuu, mutta näin se niin kuin vaan on. Joo, mulla ottaa korvaan radiospoteissa semmoinen, tietysti en harrasta niin kuin radion kuuntelua sen takia, että niin kuin kuuntelisin spotteja koko ajan, että minkälaisia on tehty, mutta aina kun tietysti autolla ja muuten vähän sillä korvalla kuuntelee niin kuin mainoskatkoja, niin siellä on mun mielestä kaksi semmoista ääripäätä, jotka on aika väsynyttä tavaraa ja tökkää niin kuin heti ja valitettavan paljon käytössä. Toinen on se, että asiakkaalla on hirvittävä määrä asiaa 30 sekuntia ja sitten siellä on monotoninen huutaja, joka yrittää epätoivoisesti saada sen, ne kaikki asiakkaan lauseet sinne. Se menee niin kuin suoraan sisään ja ulos. Ja sitten toinen ääripää, mikä on tämä jatkuva erikoisuuden tavoittelu. Että sen voitaisiin tehdä niin kuin hyvin. Mun mielestä tämä Outokummun Energian spotti on hyvä esimerkki siitä, että tämähän menee niin överiksi tuossa neljän sarjassa, tuo viimeinen ajo on niin kuin ihan, että siinä niin kuin naurattaa jo tehessäkin, että miten yli tämän voi vetästä, mutta se semmoinen niin kuin tietty väkinäinen semmoinen erikoisuuden tavoitteella, että kun aina pitäisi olla joku efekti, joka jollain tavalla herättää, ja ne temput ei pelkästään riitä mun mielestä, että siinä on oltava just tämmöinen niin kuin kyllä, vähän välkympi idea, millä kyllä, sitä, ja sitten tuo, just toiston voima, millä joo, sitä juntataan sitten. Kyllä, toiston voima. Ja sitten tosiaan, jos saat vähän variaatiota, esimerkiksi meillä oli muutama pari viikon kamppis muistaakseni, oli tuo energialla tehty, niin se nyt oli, kuitenkin sitten tehtiin neljä eri spottia, ja se vaiva siihen yhteen, kun se idea oli niin kuin kirkas, niin sen jälkeen, että tehdään sitä neljä erilaista, niin se on aika pieni siinä kohtaa, kuitenkin sitä kampanjaa on mietitty ja kohderyhmiä ja mitä me ylipäätään halutaan sanoa ja kelle, niin ei kannata siinä enää säästää, että tehdään nyt yksi ja luukultaa sitä 50 kertaa, kun me saataisiin ihan eri tavalla sitä muistijälkeä ja sitä variaatiota, kun valitetaan tehdä muutama erilainen. Pätee taas niin kuin formaatista ja kanavasta riippuu. Ja tuo on niin kuin älyttömän hyvä, että otit esille, että yksi viesti per mainos, että muuten käy just niin, että sit sen jälkeen se on niinku kuulija kautta katsoja on niinku hämmentynyt, että mitä tässä nyt niinku piti ymmärtää tästä ja mitä tästä piti jäädä mieleen, ja se menee niinku ihan niinku tuuleen huutamiseksi, että jos on useita kohderyhmiä ja muuta, niin tehdään sitten jokaiselle omansa, että hei, teille halutaan sanoa tätä ja teille halutaan sanoa tätä, mutta kun yritetään kaikille sanoa yhtä aikaa kaikkea, niin on tuomittu epäonnistumaan se. Ja sitten taas sanotaan, että ei radio toiminut meillä. Ja eikä.
Ja siksi just mun mielestä tarvii sen ammattilaisen kirjoittamaan, että ammattilainen osaa tiivistää ja kiteyttää. Kyllä. Että niin kuin se on hirvittävän tärkeää semmoinen, että vähän pistää aikaa ja vaivaa siihen, että mitenhän tämän asian voisi sanoa niin kuin ihan parilla sanalla timanttisesti. Kyllä. Silloin se jää päähän. Radiomainos on tietysti sillä tavalla, että tämähän ei tarkoita sitä, etteikö näitä pystyisi itsekin tekemään, kunhan nyt niin kuin ottaa siihen, vaikka tikkasen Teijo sitten avuus, joka just sanota ja sitten äänittää sen, niin siinä mielessä ymmärrän, että sitä mietä ja sieltä kuuluu siellä, koska nämä on niin kuin periaatteessa ainoita, jotka mainosmuotoja aivan niin, jos puhutaan niin kuin, perinteisimmistä medioista, jotka sinänsä pystyy kyllä tekemään itse, mutta kyllä siinä riski on, että perseelle menee. Mutta hyviäkin esimerkkejä tässä on. Se otetaan yksi, jossa käsikirjoitus käytännössä tuli asiakkaalta ja ei ollenkaan höpömpi lopputulosta jonka käsittelyn jälkeen. Niin play the game, jo. Pitikö sitä kaupan kautta vielä? Eipä sieltä kyllä oikeastaan mitään tarvii. Ai niin, paitsi kahvia. Ja kahvin kanssa. Porokylän leipomo rahkavuoka. Ja sitä niiden ruisleipää. On se käytävä. On. Näin. Hyvä. Toisen tuotteen olisin jättänyt tuosta pois, mutta muuten. Muuta nyt on myöhäistä vaikuttaa siihen. Viitataksemme ei tuohon edellä mainittua juuri. Mutta hei, se näistä niin kuin äänimainoksista, että tosiaan kun teette, niin tehkää kunnolla ja panostakaa myös siihen toteutukseen, niin ei siinä mitään. Mutta sitten hei, muuten tämän niin kuin audion rooli markkinoissa viestinnässä, niin mihin sä näet ammattilaisena, että niin kuin maailma on menossa sen suhteen? Nyt on ollut hyvä semmoinen suunta jo muutaman vuoden, tai oikeastaan pari kulunutta viimeistä vuotta on ollut se, niin kuin, mitä mä oon toivonut, ja olin itse asiassa vähän itse edellä. Silloin kun aloitin spiikkaamaan, joskus reilu 10 vuotta sitten, niin mulla oli silloin oli Jenkeissä tuo podcast-huuma niin kuin alueella, ja silloin iTunes julkaisi ensimmäiset niin kuin podcast-kunnon alustat, ja silloin kuuntelin Jenkki-podcastia jonkun verran, ja olin ihan varma, että tämä on niin kuin vuoden sisällä Suomessa. Ja eipä siinä niin käynytkään. Siinä meni se 10 vuotta, että nyt se vasta niin kuin nostaa päätään silleen se audio, niin kuin mä jotenkin odotin ja toivon, että se olisi voinut silloin tehdä. Ja hyvä niin, että se tuli ehkä vähän eri kulmasta kuin mitä odotin, että nyt se niin kuin räjähti silleen, että sisällön tuottajia on aika lailla kaikki niin kuin itse. Että tämmöinen tilauspodcast, mitä mä yritin silloin. Ja itse asiassa tehtiinkin yhden kustannustalon kanssa sellaisia nettiuutisia silloin niin kuin podcast-muodossa kauan sitten. Niin mä jotenkin ehkä jättäydyin tästä tilauspodcast-asiasta sitten kuitenkin pois. Et se ei ollut ehkä kuitenkaan mun kuppiteetä. Että, ihmiset tekee ja firmat tekee tosi paljon hyvin niin kuin itse näitä podcasteja. Ja tietysti asiansa tuntevat niin kuin teidänkin kohdalla, niin eteen kannattaisi varmaan mulla niitä teettää, että kun on niin kuin itsellä asiaa ja osaa esiintyä ja puhua, niin totta kai. Paitsi jos kuunnellaan se viime viikkona, niin voisi sanoa, että kannattaisi tehdä. Mutta pitääpä kuunnella, niin päätään se arvostaa. Mä aloitin kuuntella. Kyllä se niin ihan hävetti kyllä, että siinä oli ihan perustavanlaatuinen moka, mutta tosiaan niitä korjattuja. Mutta näitä tosiaan sattui, mutta ei niitä hirmu monesti kyllä passaa sattu. Joku törmäsi ensimmäisen kerran siihen, niin saattoi olla, että oli viimeinen kerta, mutta ne, jotka oli ehkä toivon mukaan kuunnellut jo muutaman jakson, niin antoivat meille armoa ja ymmärsivät, että tänään tuohon mukaan. Niin. Voi tulla lisäarvoa jopa semmoisesta mokailusta. Mutta audio niin kuin muuten, siis musta on niin kuin itse on siis kova audion suurkuluttaja sille, että mulla on äänikirjapalveluita parikin käytössä ja mulla on käytännössä AirPodsit aina korvissa, ei sisällä tuotesijoittelua, mutta siis tommoset napit. Niin, mä tykkään siitä, että mä voin tehdä käsillä ja oikeastaan tehdä kahta asiaa yhtä aikaa. Et sen verran ADHD-aivo on meikäläisellä, että mä tykkään. Tai oikeastaan mä rauhoitun sillä, että mä kuuntelen, aika usein niin kuin opiskelen, kuuntelen semmoista niin kuin faktapohjasta tai niin kuin tietopohjasta asiaa. Tai sitten mielenkiintoisia podcasteja ja teen samalla jotakin. Että niin kuin, mulla on käytännössä
No, melkein koko valveillaoloajan on niin kuin luurit päässä, että sitten kun töistä saa nämä luurit pois, niin napit menee korviin. Että. Joo, tämähän on ihan taivahan tosi huomaan tämän omasta käytöksestäni myös, että tämä äänikirjat on nyt ihan hyvä, mikä mainitsit, niin valtavassa kasvussa ja siihen on tullut uusia, uusia niin kuin sovelluksia ja aparaatteja ja muita, niin esimerkiksi tällä on myös sellaisia hauskoja niin kuin sivuvaikutuksia, että esimerkiksi itse imuroin nykyisin jo niin kuin puoli mielellään. Että ei tarvitse niin kuin vaimo sanoa kahdesti, kun piti sanoa aiemmin 7 kertaa, koska tiedän, että okei, nyt pistän vastaamiluun kuulokkeita ja kuuntelen uuden jonkun podcastin tai kuuntelen äänikirjaa. Ja ensimmäisen kerran myös niin kuin sängyn alta on ruvennut imuroimaan, että saan menemään aikaa siinä pikkusen enemmän. Ja eilen sunnuntaina haravoin lehdet, niin ihan jo kerkesin kuunnella siinä yhden podcastin tunnin, niin ihan meni ihan siivillä. Että se on ihan taivahan tosi, että tässä niin kuin, ja silleen tietysti kun yrityksinä ja viestijänä mietitään, että mistä me saadaan jengi kiinni ja mistä me saadaan meidän niin kuin agendaa perille, niin tämä ääni on sellainen asia, jota ei niin kuin kande sivuttaa. Tietysti on huomannut, että ensi viikolla seuraavan kerran mennään podcast-koulutusta pitämään, että siellä on ruvennut tahot heräillä. Et yritykset tosi nihkeästi vielä, mutta nyt esimerkiksi niin kuin yhdistykset on ruvennut tuottaa ja tämmöiset. Niin tämä on semmoinen, mitä ihan ehdottomasti niin kuin suosittelen. Ja tosiaan tämä, jos vaahtuisi siitä, että älkää helvetistä radiomainoksia huutako itse tai tehkö niitä markan versioita, niin podcast on, kun ottaa nämä perusasiat haltuun, niin pystyy tekemään täysin kurattia kamaa kyllä niin kuin itse, äsken itsekin mainitsit, että ei tätä kannata välttämättä ulkopuolisella teettää, mutta sekin on niin kuin mahdollista. Ja sitten tietysti mitä puhuttiin tuossa ennen kuin rekkiä painettiin, niin ihan tämmöisiä firmojen sisäiseen viestintäänkin on niin kuin ruvettu käyttää ääntä, ja kerro vähän siitä, se oli ihan mielenkiintoinen juttu. Joo, sen on huomannut nyt ilokseni, että on pikkuhiljaa tullut koko ajan enemmän ja enemmän yhteydenottoja tällaisten niin kuin ihan isojen niin kuin video- tai audiokokonaisuuksien spiikkaamisesta, että on sellaisia niin kuin, ihan kohtuullisen kookkaalla firmalla on sellaisia niin kuin oppimiskokonaisuuksia, jossa on niin kuin haluttu, että se on parasta mahdollista laatua sillä tavalla, että videot on tilattu niin kuin videotoimistolta ja multa on sitten alihankkijan roolissa tilattu spiikki niihin ja voin kertoa, että niistä, että jos itse joutuisin opettelemaan tai saisin opetella sellaisia asioita jossain firmassa semmoisella materiaalilla, niin olisin aika tyytyväinen, jos niin kuin verrataan siihen vanhaan käyttöliittymään, että luet semmoisia suttusia monisten nippuja niin kuin illat, että kun siinä on, että asioita on tosi paljon ja ne voi olla aika monimutkaisia asioita ja isoja kokonaisuuksia, niin kyllä mä mieluummin napit korvissa omaksun, kun sitten jumitan sen monistepinon kanssa, että kyllä. Sen on nyt huomannut, että ehkä firmat on huomannut sen, että se kannattaa teettää muilla, että niitä on varmaan, mä oon nähnyt pari semmoista oppimateriaalia joskus männävuosina, jotka on firma on tehnyt itse ja säästänyt, niin mä en tiedä minkä viiva alapuolella se näkyy ja minkä merkkisenä, mutta että veikkaan, että nykyään on parempi tilanne tämä trendi, mikä on, että tehdään nekin niin hyvin kuin vaan mahdollista. Että joo, kyllä. Uskon, että siitä on hyötyä kaikille. Joo, ja sitten tietysti sen verran, vaikka tässä nyt tietysti laadusta ja laatuvaikutelmasta, niin puhutaan paljon, niin esimerkiksi tämän podcastin tuottaminen, niin olen kuunnellut itsekin ihan niin kuin sujuvasti sellaisia podcasteja, jotka on tehty muun muassa, että ihminen on ajanut autolla ja puhunut ihan tähän nappimikkiin nappikuulokkeet ja omaan mikrofoniin, että ei se ole niin kuin tämmöistä studiotason audio niin kuin sinun päästäsi tulee, mutta ihan täysin niin kuin ajaa asiansa, kun se asia on vain jytäkkä. Että sillä ihan, jos haluaa niin kuin runoilla pöytälaatikkoon, niin sillä pääsee liikkeelle, että juttelee jostain aiheesta ja kuunteluttaa vaikka lähipiirillä, että miltä tämä kuulostaa tai omilla työntekijöillä tai missä ikinä koe kuuntelussa. Pienesti pääsee liikkeelle ja liikkeelle lähteminen näissä aina se vaikein kohta on. Että tätäkin Bronxcastia niin vuosi suunniteltiin, kun sitten kyllästyy siihen omaan suunnitteluvauhtiin ja kysymään ja videotuottaja Ukku Tornilta, että laita jumalautena systeemit kuntoon, niin päästään aloittamaan, niin siinä meni tunti, niin ne oli, mikit oli pöydällä ja että rupeaa papattaa. Mutta ei sitten, ennen kuin ruvetaan pikkuhiljaa pistää pillejä ja pussiin, niin miten jos podcastia niin kuin tekee? Me tehdään nyt tätä videon kanssa ja selkeästi me on löydetty se meidän kuuntelijakunta niin ihan parhaiten Facebookin kautta, että sen näyttää niin kuin kaikki.
kaikki tilastomme, mitä itse ajattelinkin, että näin siinä saattaa tilanne olla, että vähän nihkeästi lähdetään siitä kanavasta, missä halutaan olla, niin klikkailemaan eteenpäin jonnekin playereihin tai muihin. Niin mitä sä itse näet, että videolla vai ilman? No video on tarpeen varmaan niin kuin suurimmassa osassa tai miten se nyt sanoisi, kun itsekin mä huomaan käyttäväni podcasteja eniten YouTubesta, niin että vaikka mulla on, mä touhuan niin kuin muuta ja otan sieltä oikeastaan vaan sen audio-osan, mutta kyllä mä niin kuin jotenkin aina ensimmäiset minuutit katon, että minkä näköinen puhuja ja onko tietysti vähän niin kuin vaikuttaa ympäristöt ja semmoinen yleisvaikutelma syntyy sitä videosta, että missä niin kuin tilanne ja ihmiset ja näin. Että on sillä niin kuin, se niin paljon riippuu siitä sisällöstä. Sitten on toisaalta niin kuin loistavia sellaisia jossakin SoundCloudissa sellaisia, joissa ei tietysti kuvan kanssa ole mitään tekemistä, että pelkkä aaltomuoto ja MP3, jotka riittää aivan hyvin niin kuin pelkästään audiona. Ja tietysti äänikirjoissa nyt ei videota ole koskaan ollutkaan, että se riippuu tosi paljon. Kyllä sillä, joo, juuri näin, että kokeilemallahan sen tietää, että niin kuin meidänkin tapauksessa. Sitten tietysti tämmöinen, jos tekee vaikka tällainen Zoomin kautta, niin ottaa vaikka yhden kuvakaappauksen ja laittaa sen siihen kansikuvaksi, että ihmiset näkee, että minkä näköiset hyypät siellä löykoja louskuttaa, niin on sillä tietty lisäarvo. Mutta mulla itse on yllättänyt, että miten paljon enemmän näitä kuitenkin sit videon kanssa kulutettu on tässä meidän tapauksessa. Tämä on vähän taas tätä, että pitäisi pystyä tarjoamaan ihmisille sellainen formaatti, mitä he kukin haluaa kuluttaa ja missä kanavassa. Ja aika helposti se nykyisin onnistuu, ei siinä mitään. Pikkusen vaan sitten pilkotaan eri paikkoihin ja toisessa on kuvan kanssa, toisessa ilman kuvaa. Teijo, onko vielä viimeisiä sanoja? Kuinka valistaisit Bronxcastin kuulijoita äänen ihmeelliseen maailmaan? Äänimainonta, radiomainonta varsinkin on mun mielestä ei ole mitenkään kauhean, niin kuin, tai se on hyvin kustannustehokasta ja niin kuin, mun mielestä sitä ei kannattaisi hyljeksiä sitä pelkkää ääntä, että tarkoitan sille sitä, että kannattaa vaalia laatua, kannattaa miettiä ne kampikset ehkä huolella ja niin kuin teetettä ammattilaisilla. Ja toinen juttu, niin tuon pelkän audion, jotenkin mulla on vähän sellainen fiilis, että ei kaikkia mahdollisuuksia ei ole vielä niin kuin käytössä. Et se on kuitenkin se on niin paljon kevyempi formaatti liikutella kuin video. Ja mitä nyt äänikirjoista ollaan opittu, niin mä tietysti itselläkin kuplii koko ajan mielessä niin kuin käyttötapoja, että mihin sitä audiota voisi tyrkkiä ja minkälaisia innovaatioita sen kanssa voisi tehdä. Mutta suosittelen ottamaan yhteyttä kaikissa mahdollisissa tapauksissa, joissa audiota tarvii. Simppeleimmillähän tämä on sitä, että mä koitan sanoa virallisemmalla soundilla kuin ehkä joku, joka ei ole koskaan spiikannut. Että lähetä tänne teksti, niin mä teen sitä niin kuin virallista sanomaa audioksi. Nyt kun lähdit tuolle linjalle, niin kuunnellaan tuohon loppuun vielä sellainen sinun oikein niin kuin standardi tuotos, jota sulta usein niin kuin pyydetään. Oliko se, että tee sillä trailer-äänellä vai mikä se oli? Joo, sellaisia koodisanoja on tullut. Soitetaan ensin tähän loppuun ja sitten kiitetään ja jätetään heillät hyvästi kuulijoillemme viikon ajaksi. Okei. Okay. Jätä pysyvä muistijälki brändistäsi kadulla, myymälässä, asiakastapaamisessa, messuilla, verkossa, kaikkialla. Hanki painotuotteesi hiilineutraaleina ja näkyvyysratkaisut taatusti laadullaan erottuvina. Punamusta. Yritysnäkyvyytesi vastuullinen kumppani. Punamusta.com. Näin. Aamen. Eli se oli samettinen trailer-äänesi. Joo, se on sitä, mikä jotenkin kaikkein luontevimmin ehkä irtoatte. Joo, kyllä, mutta irtoaa aika monenlaista muutakin, niin kuin tuossa kuultiin. Hei, mutta Teijo, ihan tuhannesti kiitoksia ja mahtavaa, kun olit vieraanamme. Kerro vielä ihmisille jotain, mitä kenties kukaan ei sinusta tiedä, karmein salaisuus. Ai niin. Jaa, joo. Mä raakkasin semmoset pahimmat, joita ei ehkä nyt tähän yhteyteen, mutta kun lähentyy tässä niin kuin 50
tyyppiä. Ja tota, ehkä jollekin voi olla yllätys se, että mä oon pelannut intohimoisesti Nintendo-pelejä tai yleensä konsolipelejä, mutta lähinnä Nintendoja ja Super Mario-pohjaisia tai Zeldoja tuolta vuodesta 92. Se on aika pitkä pätkä. Mä oon yrittänyt päästä sitä joskus eroonkin. Mä tuossa pari vuotta sitten myin sellaisia niin kuin historiallisia Nintendo-konsoleita ja pelejä tuolla tori.fi:ssä hirveän hivakan pois ja ajattelin, että eikö tämä nyt riitä, että pitäisikö vähän aikuistua. Mutta niitä konsoleita on vaan tullut takaisin ja pelejä näyttää olevan tuolla ja edelleenkin tänäänkin mennään rentoutua tuota yhden Super Marion parissa. Hyvä. Kiitos tästä. Hei, kerro vielä sitten, tuota, mistä sut saa kiinni. Uusien äänimannostilausten tulvahan tätä nyt odottaa, tätä keskustelua, niin missä tuutissa se onnistuu? Joo, eli toiminimeni on T-Sonics ja sivusto löytyy osoitteesta t-sonics.fi. Sonic on siis C-llä kirjoitettuna. Joo. Sieltä. Hei. Tuhannesti kiitos Teijo Tikkana ja tuota sinne, kaikkea hyvää sinne autiomaahan. Toivottavasti mekin pääsemme Anoppilassamme käymään vielä tässä, jos ei jouluna, niin ennen sitä. Ja tuota, ensi viikolla jutellaan sitten vähän erilaista aiheesta tietosuojasta ja vieraaksi tulee Heikki Tolvanen, helsinkiläistynyt joensuulainen, joka on sen hommeli ytimessä. Että mielenkiintoisia vieraita yhä edelleen ja Teijolle tosi paljon kiitos ja hyvää joulua. Ja tuota, kuuntelijoillemme myös tuhannesti kautta katselijoillemme. Kiitoksia ja viikon päästä taas linjoloilla nähdään ja kuunnellaan. Moi moi. Jees, kiitoksia. Moikka.